en ole mikään semmoinen superkokki, mutta semmoinen peruskokki. Vesa, aloitetaan ihan sillä tämä haastattelu, että onko sulla lempinimeä, mitä me interlaiset voitaisiin käyttää? Tämä on parempi mennä ihan Veskulla, että se on ollut aika pitkään mukana. No niin, tällä mennään. Vesku, sä oot ollut nyt täällä muutaman päivän Interin päävalmentajana. Miten sä näet tämän Interin tämänhetkisen joukkueen? Potentiaalinen joukkue. Hyvin työtä tekevä ja innokas. Mielenkiintoinen nähdä vielä. Muutama vahvistus varmaan tulee joukkueeseen sisään, mutta positiivinen fiilis. Minkälaista asennetta oot nyt ekojen treenien aikana nähnyt kentällä? Kyllä siellä paljon yritetään tehdä oikeita asioita ja niin kuin meille vaatimuksena on se, että yritetään tehdä ja jatkaa sitten virheiden jälkeen toimintaa, että se on nähtävissä. Että virheitä saa sitten tehdä, kun yritetään ja muistetaan, että se ei jäädä siihen virheeseen kiinni, vaan jatketaan toimintaa sen jälkeen. Niitäkin sinne väliin mahtuu. Millainen valmentaja sä oot? Mitä vahvuuksia sä näet, että sulla on? Toivottavasti asian tarpeeksi tunteva ja osaan hyödyntää hyvin muuta valmennustiimiä, että saadaan valmennusprosessi mahdollisimman hyväksi. Siinä ollaan yleensä onnistuttu hyvin. Mielellään tehdään tai ehkä ominaista myös kehittää pelaajia ja pelaamista koko ajan ja, mutta kuitenkin niin, että se perussapluuna siinä tekemisessä on aika selkeä ja yritetään sitä kautta pelaajille tähän mahdollisimman yksinkertaisessa ympäristössä, kun mennään kentälle, että ne valinnat olisi mahdollisimman vähän siihen, että se tulisi mahdollisimman nopeaksi ja sitä kautta ihmisten kanssa yleensä tullut hyvin toimeen ja toivottavasti vaatimustasoa vaan osaa pitää myös koko ajan yllä, sitäkin vaatii. Kiva tutustua suhun lisää. Sä pääsit itse vähän tutustumaan meidän Inter-yhteisöön puurojuhlassa. Minkälaisia kohtaamisia siellä oli? No kaiken näköisiä on. On junioripelaajia, on faneja, eri-ikäisiä, seura-ihmisiä. On ollut oikeastaan pelkästään positiivista sanottavaa. Hieno nähdä, että on Inter kiinnostaa ja kaikki oikeastaan toivottanut tervetulleeksi, ketkä on ainakin täällä tavannut. Et siinä mielessä tosi positiivisella mielellä tullut seuraajaa ja tästä jatketaan töitä. No ennen kuin on ensimmäisiä pelitapahtumia, niin tuossa on joululomaakin välissä. Onko sulla jotain jouluruokabravuuria, mitä meinaat valmistaa? No ollaan nyt viime aikoina, varmaan muutama vuosi takaperin, niin tein aika usein joulukinkkuu sitten perheelle iltaan myöten ja valvonut sen valmistuksessa, tai valmistusta ja välillä onnistunut paremmin ja välillä ei niin hyvin, mutta pääasiassa hyvin tietenkin. Mutta nyt viime vuosina niin ollaan siirtynyt tuommoiseen riistaan, että ollaan tehty enemmän tuommoista hirvipaistia ja tuommoiseksi pääruuaksi sitten jouluruuaksi. Mutta kaikkea voidaan muutakin yrittää tehdä, mutta en ole mikään semmoinen superkokki, mutta semmoinen peruskokki. Kuulostaa hyvältä. Kiitos haastattelusta. Kiitos.